Tämän erittäin hyvän tilaisuuden jatkoksi haluan lukea todella täältä Efesolaiskirjasta, apostoli Paavolin kirjasta, jonka hän vankilasta kirjoitti ensimmäisestä luvusta. Sen tähden, kun kuulin siitä uskosta, joka teillä on Herrassa Jeesuksessa ja teidän rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan, en minäkään lakkaa kiittämästä teidän tähtenne, kun muistelen teitä rukouksissani anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään. Ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme. Sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolellensa taivaissa. Korkeammalle kaikkia hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkainsa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikissa täyttää. Tässä apostolin kirjeessä Paavali kiittää Jumalaa ja rukoilee kaikkien uskovien ja seurakuntalaisten puolesta, jotka tämän hänen kirjeensä siinä aikana vastaanottivat. Hän rukoilee erikoisesti tällaista kehittymistä ja hengellistä näkökykyä, ja siitä, että ihminen saisi lisää, niin kuin hän sanoo, puhuu valosta ja valkeudesta, lisää sydämeen valoa ja sellaista Jumalan läsnäoloa, että voisi tuntea paremmin ja paremmin Kristuksen. Ei pysähtyneisyyttä, ei vaan eteenpäin menoa. Ja hän myöskin sanoi ja rukoilee, että hän toivoisi, että kaikki ymmärtäisivät ja tietäisivät, kuinka suuri Herra meillä on ja kuinka suuri toivo meillä ihmisellä on, kun luotamme Jumalaan ja hänen sanaansa. Tässähän kirjoittaja puhui jopa yleenpalttisesta voimasta. Ajattelee heikkona elämän päivänä, joskus on ahdistusta, masennusta, vaikeuksia, niin silloin kun Jumalan sanan avaani niin lukee, että minussa on sittenkin Jumalan yleenpalttinen voima. Se on minun sydämessäni ja sisimmässäni ja meidän uskovien sisällä. Tämä päättyy tämä Paavalin Tämä rukous tässä ensimmäisessä luvussa Kristuksen kunnian ja suuruuden ylistämiseen. Ja tässä on paljon kiinnostavaa ja rohkaisevaa sanomaa meille kaikille kristityille tänä päivänä. Siinä puhutaan Kristuksen toiminnasta meidän kristityn sydämessä ja sisimmässä ja miten hän meitä, meidän kautta me haluaa tehdä työtään meidän jokaisen kautta, jokaista Kristus tarvitsee hänen työssään. Paavali puhuu myöskin kirkkauden isästä, Herran Jeesuksen Kristuksen isästä, ja hän sanoo myöhemmin, että minä polvistan, polvistun isäni edessä, josta kaikki, millä isä on, taivaassa ja maan päällä saa nimensä, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Jälleen tänä päivänä iloitsen siitä, että Kristuksen henki haluaa vahvistaa meitä ketään ei jätetä heikkouden tilaan tai, tai ahdistukseen tai masennukseen, vaan haluaa henkensä kautta rohkaista meitä. Tämä raamatun nämä jakeet kiinnostavat minun mielestäni, tai pitäisi kiinnostaa meitä kaikkia uskovia, kaikkia ihmisiä uudelleen ja uudelleen, riippumatta synnyinmaasta, kansallisuudesta, äidinkielestä ja, ja taustassa olevasta perinteistä. Tämän pitäisi myöskin kiinnostaa meitä kaikkia tämän päivän miehiä, missä tahansa olemmekin. Miehillä, varsinkin täällä Suomessa ja muuallakin läntisessä yhteiskunnissa, menee aika huonosti. Ateistiksi Suomessa, eli ateisti tarkoittaa sitä, että ei usko, että on olemassa Jumalaa, niin ilmoittautuu kaksi kertaa enemmän miehiä kuin naisia Suomessa. Aktiivisesti raamottoa lukevista enemmistö on naisia. Lähetystyössä on vain 36 prosenttia miehiä. 46 prosenttia miehistä ajattelee tutkimusten mukaan, että kuolema merkitsee kaiken elämän päättymistä. Miehillä menee kristillisen ilmapuntarin mukaan melko huonosti. Miehet osaavat me miehet. Me osaamme verkostautua, käyttää tekniikkaa. Ja jos emme osaa, niin voimme pojilta kysyä neuvoa. neuvoa. Me tunnemme trendit ja visiot ja missiot. Ja, ja osa meitä on koulutettukin jonkin verran. Samaan aikaan me emme kuitenkaan tunnista lähimmäisessä me olemaan hätää, ahdistusta ja tuskaa. Emmekä tunnista poikien, teini-ikäisten, aikuisten miesten eläkeläisten ja vanhempien miesten ahdistusta. Niistä puhutaan lehdissä ja tiedotusvälineistä kauniisti kasvottomasta ahdistuksesta. Miehet kansoittavat urheilukilpailut. Siellä on tunnelmaa, voimaa ja ääntä ja energiaa. Miehet täyttävät kuntien luotto luottomiespaikat ja luottamustoimet. Miehet kiiperivät uraputkessa, toiset luisuvat takaisin, toiset pääsevät korkeammalle. Toiset haluavat vain enemmän ja paremmin yksinkertaisesti rahaa ja voittoa ja menestystä. Ihmiselämä on kuitenkin lyhyt. Tämä päivä on jälleen tärkeä ja arvokas. Elämä on lyhyt. Muutama viikko sitten puhuin henkilön kanssa. Ja hän kertoi Turussa oleva lähisukulainensa nukkui yllättäen pois. Hän oli professori. Hän tutki lähes koko elämänsä, teki tutkimuksia. Hän sanoi, nyt perikunta meidän tehtävämme on vuokrata pakettiauto ja viedä kaikki hänen tärkeät tutkimuksensa keräykseen. Ne olivat arvottomia. Sen tähden Paavali sanoo ja puhuu Kristuksesta ja jostain iankaikkisesta, pysyvästä ja todellisesta. Hän kirjoittaa seurakunnan tärkeydestä. Kristus on seurakunnan pää, seurakunta on hänen ruumiinsa. Minun mielestäni tämä on niin ajankohtaista ja tärkeää meille kaikille ja arvokasta, niin kuin laulussakin puhuttiin, pysyvyydestä, jatkuvuudesta, kodista, synnyimaista, jopa kaikkien kulttuurien ylittävästä sanasta halleluja, ylistys ja kunnia ja kiitos Jumalalle, joka ymmärrämme kaikkialla. Meillä on todellinen merkitys Kristuksessa ja hänen ruumiinsa jäseninä. Miehiä tarvitaan seurakunnassa, Kristuksen kirkossa, niin kuin kauniisti sanotaan yleisesti. Jumalan valtakunnan työssä tarvitaan meitä miehiä. Uno Palonen, edesmennyt seurakuntamme saarnaaja 1930-luvulta, oli seurakuntamme saarnaaja. Jumala häntä käytti voimakkaasti. Hänestä myöhemmin tuli koko herätysliikkeen yksi johtohenkilöistä kahden Einon, Eino Mannisen ja Eino Ahosen lisäksi. Hän oli täällä saarnaina 1930-luvulla. Silloin saarnaalla ei ollut palkkaa käytännössä oikeaan, ollenkaan. Seurakunnan eteisessä Petaniassa, Brykin alueella, oli tuhrautunut lappu. Jokainen seurakunta kirjoitti päivän kohdalla, että tänä päivänä minä tarjoan Uunolle ruuan. Ja se oli hänen palkkansa. Seurakunta piti hänet ravinnossa ja ruuassa niin hänellä oli tapana sanoa ja siterata raamattua ja lisätä vähän siihen. Ja sitten sitä. Hän siterasi usein raamatun kohtaa. Eloa on paljon, mutta työmiehiä on vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elonkorjuuseensa. Naiset lähtevät muutenkin. Naiset lähtevät muutenkin. Naiset ovat aktiivisia. Meidänkin seurakunnassa sisaret, naishenkilöt ovat aktiivisesti Jumalan valtakunnan työssä. Ruokajakelussa toki on miehiä paljon, mutta siellä on paljon jo vähän iäkkäämpiäkin naishenkilöitä, jotka palvelevat sydämestään Jumalaa. He lähtevät muutenkin. Miehille, pojille me tarvitsemme aina uusia tapoja lähestyä heitä sen kielen, jota he ymmärtävät. Muistan perinteelliset poikakerhot täällä 1970- ja 80-luvulla. Minullakin oli kaksi poikakerhoa. Välillä yksi välillä oli ystäviä auttamassa. Toinen oli Pahkavuoressa ja toinen oli Prykin alueella, eli Salmerannassa. Ja siihen aikaan Pahkavuori oli Salon sellainen kauhu lähiö. Ketä asuu Pahkavuoressa nyt, onnittelen. Jumala on siunannut, se on rauhallinen alue. Mutta silloin se oli todella niin kuin semmoinen kova, kova, alue. Jorma Hulkko sanoi, että sinä aloitat poikakerhon sitten siellä, ryk Pahkavuodessa rykin alueella. Ensimmäiset kerhot olivat aika rajuotteisia, mutta poikia oli paljon. Laiton hartaasti käteni ristiin, sulin sul sul silmän ja rukoilin siunausta poikakerholle. Sinä aikana, kun sulin silmän ja rukoilin, Yksi poika oli löytänyt jo viskarsin isot saksit ja pisti äh, ikkunaverhot säleiksi. Yksi poika oli mennyt ikkunasta ulos ja yksi oli löytänyt, oli löytänyt salon vilppaan banaanivaraston. Toisesta huoneesta söivät salon vilppaan banaaneja. Mutta ei se mitään. Niitä kerhoja pidettiin. Kävelin kadulla yksi päivä. eräs mies tuli sitä läheltä ja sanoi, että sinä olet Eero. Tunnistan sinun äänesi. Minun ääneni nimittäin tunnistetaan. Menin Lappajärvelle käymään entisen kotisorakuntaan, menin ensin osuuskauppaan ja sitten uskomia luo kahvipannu kaunisti tätä tipa, tippu jo kahvi. Ja sanoit, että mistä te tiedätte, että olen täällä? Sinun äänesi kuuluu sieltä kaupan sisältä kahden taloyhtiön läpi tänne meillekin asti. Minut tunnetaan äänestä. Tämä poika sanoi, että tunnetko minut? Minä olin poika poikakerhossa. En kehrannut sanoa tätä, että mitä siellä tapahtui hänelle. Niin hän oli hyvin iloinen ja onnellinen. Hän oli kuullut Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja toiset pojat, me olimme Brykin poikakerhossa, ajattelee 40 vuotta kulunut. He muistavat, kuinka tärkeää on tehdä työtä. Miehet tehdään työtä miehille, pojille, nuorille, että he löytäisivät Jeesuksen. Miesten työ on tärkeää. Olen käynyt itse asiassa elämässäni vain yhdellä miesten leirillä. Vuosi, vuosi, muutama vuosi sitten Bergvingin kartanossa, olla kiskossa, hyvää raamatun opetusta. Mutta ajattele, miten käsittämättömiä me miehet olemme. Siellä oli valtavan iso lato, oli suuli, niin yhdessä tehtiin peltikatto uusi siihen. Se ei kestänyt, kun tuntiparin oli peltikatto. Miehet yhdessä tekivät. Sitten hakattiin koko talven polttopuut kirveellä sopivan kokoiseksi. Miehet me osaamme. Meidän on löydettävä vain tyyli ja tie miesten sydämeen. Naiset, se käy ruoan kautta sanotaan. Ja sotaväki marssii sen, sen ruuan voimalla, mutta me, meidän on löydettävä tapa löytää miehiä, jotka kansoittavat ja täyttävät meidän rukoushuoneemme. Naisten on helppo mennä naisten päiville. Miesten on todella vaikea mennä miesten päiville. Siinä on joku, jonkinlainen semmoinen este. Papua Uudella olimme, niin siellä naistenpäivillä suurin osa oli aina miehiä. Ja se aina minua kummastutti. Kun... Sitten mä sanoin, miksi te menette naistenpäiville? Me haluamme seurata, mitä meidän vaimoillemme ja naisillemme siellä oikein opetetaan. ja olivat hyvin kiinnostuneita siellä mukana opetuksessa. Meillä, jos on naisten tapahtuma täällä, niin tuskin kuka meistä miehistä sitten sinne menee. Paavali rukoilee hänen, että ihmisten sydämen silmät avautuivat. Ovatko meidän silmämme nyt tässä yhteiskunnallisessa tilanteessa avautuneet näkemään ne mahdollisuudet? Silmien avautuminen tarkoittaa samaa kuin hengellinen herätys, virvoitus ja virkistys. Hengellistä herätystä ei oteta, se annetaan ylhäältä. Seurakuntamme historiassa 1920-luvulla, 50-luvulla ja 70-luvulla oli suuria hengellisiä herätyksiä. 70 luvulla nuorisoherätys. Yli sata nuorta tuli uskoon Tetuvalla turuntia 17. Ihmeellistä aikaa. Silloin nuoret me rukoiltiin ja taisteltiin. Seurakunnan elämässä voi olla hengeninen herätys tänään, nyt. Hengeninen virkistyminen se usein tar tarkoittaa ja tarvitsee rukousta. Usein rukoilevaa äitiä. Rukoilevaa isää, mummoa, pappaa, taattoa, jotka rukoilevat, rukoilevaa kristittyä. Se tuo ilmapiirin rukous, ihmeellisen ilmapiirin, joka muuttaa ihmiset. Olen 48 vuoden saarnaan työn aikana, Minä minua voi sanoa saarnaajaksi, olen niin vanha. Sanoin työntekijäpäivällä yrästä veljääni, että missä olen nyt saarnaana. Hän loukkaantui sydänjuuriaan. Minä en ole missään saarnaana, olen pastori. I, niin, niin ihmiset ovat sanoneet, että emme me muista yhtään sanaa, mitä siellä on puhuttu. Emme jopa lauluja. Me muistamme ilmapiirin, jumalallisen ilmapiirin, joka on vaikuttanut. Rukoileva ihminen. Edes mennyt hyvä ystäväni Siin Lankasta, hänen seurakuntansa johtaja itse asiassa kävikin täällä pikki, ihan hiljakkoin salossa. Ei, ei puhunut, mutta oli täällä keskustelemassa niin siinä seurakunnan perustaja, seurakunnassa on kymmeniä, tuhansia jäseniä. Kolton hänen etunimensä. Sukunimi on niin vaikea lausua, että minä en osaa lausua edes. Kolton oli nuori poika kapinallinen. Hän ajautui ahdistukseen. Hän meni Kolomboon, Sillankan pääkaupungin suurimpaan puistoon, otti kahden desilitran rotamyrkkypullon, kiersi ruuvia, metallisen korkin auki, avasi korkin oli juomassa koko rotamyrkkypullon ja tappamassa päivänsä, elämänsä. Hän näki edessä paksu puu, platanipuu, jossa oli juliste. Haluatko päättää päiväsi? Oletko ahdistunut? Tule tänään NMKYn tiloihin, ja oli osoite. Hän kiesi ruuvin kiinni, heitti pullon taaksensa, mitä ei saisi tehdä tietenkään, ei saa elinympäristöä tuhota, mutta hän teki sen. Ja hän meni kokoukseen ja tuli uskoon. Hän meni kotiin ja sanoi isä ja äiti, pyydän anteeksi. Olen ollut kapinallinen ja huono poika. Olemme, olen häväissyt teitä, pilkanut teitä pyydän anteeksi, olen tullut uskoon. Isä ja äiti sanoi, me tiedämme sen jo. Rukoilemme tänään ja Jumala sanoi, poikamme tulee tänään uskoon. Ruko, olemme rukoileet, jo. Me tarvitsemme rukoilevia isiä ja hetiä. Tyydymmekö elämässämme, seurakunnan elämässä, hengessä elämässämme vallitsevaan tilanteeseen, status quo, niin kuin sanotaan englanniksi. Onko kaikki nyt hyvin? Mennään kahville ja iloitaan ja riemuitaan. Kaikki on niin hyvin. Toivottavasti emme ajattele niin. Toivottavasti ajattelemme niin. Me voimme kokea enemmän Jumalan voimaa pyhän voimaa, me voimme enemmän sittenkin palvella Jumalaa omalla tavallamme ja löytää ihmisiä. Ja sanota, Herra, lähetä minut sinun valtakuntasi työhön, niin kuin Jesä Jesaja profeetta näki näyn. Jumalan edessä, Herra, minä haluan lähe lähettää. Tai me miehet, että me koskaan rukoilisi sellaista rukousta, väkevää lähetysrukousta, jota eräs mies rukoili. Hän rukoili, Herra, tässä minä olen, lähetä joku sisar. Jumalan sanan opetus lisää uskoa. Hengellistä herätystä, jos tutkitaan taustaa, siihen liittyy aina Jumalan sanan julistus, Jumalan sanan arvovallan kunnioittaminen ja sen todeksi pitäminen. Jumalan sana synnyttää aina uskoa, luottamusta ja mahdollisuuksia. Uusi elämä on herätystä. Sanassa on elämä. Ainakin omassa elämässäni masennuksen hetkellä olen niin, pastorin työ on joskus niin tiukka ja kiireistä, ainakin minulla on ollut, kun olen isä Brown ja sekannut muidenkin asioihin. Niin joskus ja raamatun lukeminen, en tiedä teistä, varmasti te aamusta iltaan jo luette, mutta minulle se jäi usein, jopa tässä ammatissa, kaikki muut veivät aikaa, mutta silloin kun avaa sanan uudelleen ja uudelleen niin siitä saa sellaista ihmeellistä voimaa. Se on oikein niin sellainen todellinen piristysjuoma ja aktiivijuoma. Sitä kun lukee, niin jotenkin alkaa sellainen, että, että kerta kaikkiaan nostan koko maapallon ja huiskasen sen johon ja nyt alkaa tapahtumaan. Siinä on niin paljon energiaa ja sytykettä ja dynamiittia tässä sanassa. Ahdistus ja vaikeudet ovat itse asiassa tärkeitä Jumalan valtakunnan eteenpäin menemisessä ja vastoin käymiset. Jumalan sana löytää ihmeellisen vastakaijun tilanteissa, jossa, ihmisellä ja koko yhteiskunnallakin on ongelmia. Se pysähty, pysäyttää ihmisen henkilökohtaisesti ajattelemaan todellisia arvoja, elämän lyhyyttä, katoavaisuutta, ja sitä, että me olemme vain heikkoja, pieniä ihmisiä, vain hyppyselinen savea, tuhkaa muutama gramma, kun täältä lähdemme. Mutta niin kuin Paavali sanoo, Kristuksessa meillä on mahdollisuus ja siinä on meidän elämämme voima. Israelin historiassa Jumala uudelleen ja uudelleen sanoi, älkää unohtako, mitä hyvää minä olen teille tehnyt kun pääsette maahan, jossa vuotaa hunajaa ja mettä, ja kaikki on ihanaa, hedelmät ovat valtavan lihavia, appelsiinit jalkapallon kokoisia, niin älkää unohtako vain minua. Ja psalmissa sanotaan toistuvasti, älä unohda Herraa ja sitä, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Unohtaminen ei ole hyvää. Meidän on muistettava Jumalan armo ja rakkaus. Paavali rukoilee silmien avautumista näkemään korotettu Kristus. Tämän ajan uutisvyöryssä, surullisissa asioissa, masentavissa asioissa, meillä kristityillä, meillä on silmät, jotka näkevät läpi näiden kaikkien asioiden, Kristuksen suuruuden, iankaikkisuuden, toivon ja tulevaisuuden. Ja Kristus kutsuu meitä kaikkia. Meitä miehiä, me olemme, niin kuin sanotaan, putkia, aivot ja puupäitä, niin ajattele Jumalan sanassa, miehille edet esitetään erikoinen kutsu. Miehet, teitä minä kutsun. Naiset kuulevat yhden kutsun, me tarvitsemme kaksi. Ja tänään Herra kutsuu jälleen meitä lähemmäs itseään kokemaan sitä, ja, ja, ja sen, että meillä me saamme uudet silmälasit sydämeemme, jolla me näemme hyvin. Minne salolaiset käyvät usein vaihtamassa silmälasia. Minä en viiteen kuuteen vuoteen ollut. Ne olivat jo naarmuttuneet ja, ja se optikko, että kyllä sinun nyt pitää vaihtaa silmälasit. Ja niin minä vaihdoin, maksoi vähän, mutta vaihdoin. Ai että kun alkoi näkymään hyvin. Herra, antako meille silmät, että voimme sanoa, oi herra, nythän minä näen hyvin. Näen tuon ihmisen hädän, näen tuon ihmisen ilon, johon voin yhtyä. Näen yhteiskunnassa olevat ongelmat, näen niiden läpi sen Kristuksen mahdollisuuden, että minua tarvitaan, sinua tarvitaan. Sinä olet ehdottomasti välttämätön ja kallisarvoinen Jumalalle. Amen.